radiosoitto tällä hetkellä on varmaan tehokkain tapa bändillä päästä eteenpäin. Bändi ei olisi paikalla, sulla soi vaan äänilevy siellä, niin sä voit tavoittaa 1000–10 000 ihmistä yhden radio, niin kuin soiton aikana. Keikkailemalla se sama homma, niin sä kierrät, ensin ajat 500 kilometriä ja meet soittamaan 250 ihmisen klubille, josta osa innostuu, osa ei. Niin kyllähän siinä niin tajuaa jo sen, että minkälainen niin valta radiolla on. Se on niin sellainen niin pikatie bändille. Radioilla on aika tiukka soittolista. Ja ne ei niin kuin, siellä on joku yksi sellainen musiikkipäällikkö, joka miettii, että mikä sinne soittolistalle pääsee. Ja se on oikeastaan se taktiikka nyt varmaan noissa, jos puhutaan näistä ihan kansallisista, näistä Yle X:istä ja muista. Eli sinne ei varsinaisesti edes pääse niin kuin soittajan renttu niin kuin edes marssimaan sisälle ja esittelemään sitä tuotettansa, vaan että siellä on levyyhtiölläkin tietty päivä, kun ne levyyhtiön promoottorit käy esittelemässä sille musiikkipäällikölle ne biisit. Paikallisradiotasolla niin voi vielä olla semmoista kulttuuria, että sä voit jopa siihen toimitukseen marssiakin. Ja voi olla vielä niin, että ne, jos ne tykkää sitä, niin ne saattaa hyvinkin ottaa biisin soittoon. Jos ei ne ole tiukasti niin kuin formaattiradio, että emme soita mitään niin kuin ylimääräistä. Pitää olla tarpeeksi röyhkeä pitämään itsestään sen melua. Et jos et sä niin kuin hae sitä huomioita, niin kuka sulle huomioon sitten antaa. Et kyllä se niin kuin täytyy ainakin alkuvaiheessa niin kuin bändi pitää yrittää puskea vähän omatoimisesti eteenpäin. Mutta tässä on taas kyse siitä, että bändi, jolla on hyvää musiikkia ja joku toimittaja, joka innostuu. Niin sillä toimittajalla voi olla hirveä valta siihen, että se puhuu ne muut ympäri ja saa ne muutkin toimittajat innostumaan. Et tässä on niin kuin aivan sama kenttä, että puhutaan sitten faneista, levyyhtiösedistä tai tädeistä tai radiotoimittajista, niin me kaikki ollaan ihmisiä. Ja se, että tärkeintä on vaan, että sulla on hyvää musiikkia ja nämä tahot innostuu siitä. Ei se ole vielä mikään edes niin kuin pointti, että bändi pääsee radiosoittoon, vaan se on mahdollisuus, että joku voi kuulla sun musiikkia ja joku voi rakastua siihen. Et siinä puhutaan vaan siitä, että sen takia se radio on tärkeä, että sä saat edes mahdollisuuden, että uudet ihmiset, jotka ei tiedä sun bändistä mitään, kuulee sun musiikkia.